No niin, meillä on täällä nyt Liivitosen Bootcamp-koulutuksen osallistujia paikalla. Bootcamp-koulutus on just päättynyt ja keitä te ootte ja mistä te tuutte? Mä oon Marja Kurkela Papu Design Oystä. Me tehdään lasten vaatteita pääasiassa. Ja Janne Himanen Murata Electronics Oy tuotannon kehitysinsinöörinä toimin siellä. Joo. Ja teillä on nyt 2 päivän Lean Bootcamp-valmennus takana. Mitä jäi käteen ja mitä ehkä aiotte viedä sinne omille työpaikoillenne mukananne tästä? No ainakin se kokemus siitä, että kannattaa lähteä testaamaan ja kokeilemaan, voisiko asiat tehdä toisella tavalla. Aika yllättäviä tuloksia kyllä tuli noissa meidän harjoituksissa. Meillä on Muratalla aika vahva Lean-pohja jo taustalla, mutta oli silti ihan erinomainen kertauskurssi, että vaikka olikin jo jonkinlaista pohjaa, että silti voin kyllä suositella, että vaikka sitä kokemusta jonkin verran löytyykin, niin aina löytää myös jotain parannettavaa. Kyllä. Eli tässä oli ensimmäinen päivä oli vähän teoriapuolta, perustietoutta Leanistä ja nyt tänään on ollut sitten tämä pelipäivä. Miltä tämä peli teistä tuntui? No siis uskomatonta, että niin monenlaisesta taustasta tulevat ihmiset niin kun lähdettiin tekemään tota peliä ja miten tosiaan ne joka kierroksella saatiin niin kun parannettua ja löydettiin ihan erilaisia ratkaisuja, mitä olisi niin kun pystynyt omalla mielikuvituksella keksimään. Yhteen hiileen puhaltamista. Aamulla saatoin junassa väsyneenä ajatella, että ei ole ehkä se asia välttämättä, mitä tänään haluaisin tehdä, mutta jälkeenpäin fiilikset on tosi hyvät, että se hävisi kyllä aika nopeasti tuossa. Ja hyvin kyllä ohjaajat meitä sitten aina pikkasen niin kuin tuuppasivat oikeaan suuntaan, kun näytti siltä, että oltiin niin kuin jumissa selvästi jossain kohtaa, mutta sitten päästiin eteenpäin kyllä sieltä ja tulokset oli kyllä hämmentäviä. Yes. No mitkä suosittelisitteko tätä koulutusta muille? No kyllä, joo. Vaikkei tietäisi niinku mitään Leanistä, tai ehkä just siksi. Mutta sitten on hauska kuulla, että... Niin, mä luulen, että eniten tästä saa irti silloin, jos ei ole niin vahvaa pohjaa, mutta siltikin vaikka tietää ja on jo Lean-pohja, niin silti siitä saa vielä irti jotain. Suosittelen. Hyvä. Kiitos teille osallistumisesta. Kiitos. Kiitos.